Hei taas, me ollaan popsikkaita. Mä oon Bobby Tomaatti. Ja mä oon Larry Kurkku. Ja me ollaan hyviä vastaamaan kysymyksiin. Näin on. Joten, onks kysyttävää? Hei hei, nyt mä muistin. Mä sain e-mailin pojalta nimeltä Etsio Etelä-Kerralan tietämiltä tai sieltä. Siis mitä sait? No kai sä tiedät, e-mailin, sähköpostin, nettiviestin, laajakaistan nettiwebin, surfisysteemin. Joo, mä sain just faksin eilen. Sä oot pudonnut kehityksen kelkasta. Jotenkas, Etsio kertoi tehneensä jotain sellaista, mitä se ei olisi saanut tehdä. Nyt sen kaverit käskee sitä valehtelemaan, ettei se joutuisi pulaan. Mikä neuvoks? Valehteleminen voi olla vaarallista. Onks meillä mitään sopivaa tarinaa siitä? Bobby, homma hanskassa. Hä? No tolleesti kävi kerran myös junioriparsalle. Kävi vai? En mä kyllä muista. Etsio! Avaa telkkari! Himmenä valot! Ja valmistaudu! Iimellariin! Ja pupun ulkoavaruudesta! Pyörimään! Hä? Larry! Se oli tosi hyvä leffa. Niin tosiaan olikin. Varsinkin se kohta, missä ne avaruusoliot imaisi ne lehmät aluksensa ja ne vaihto aivoja lehmien kanssa, jotta ne vois palata maahan tutkimaan salaa maan asukkaita. Joo, se oli tosi jännää. Mikäköhän muuten toi on? Tylsää. T-Y-L-sää. Miks me haluttiin töihin Popsikkalan tutkimuslabraan? Siksi, että haluttiin nähdä avaruusolentoja. Ja 2 vuoden aikana mitä me ollaan nähty? Hä? Ei mitään. Ei mitään. M-E-I-T-E. No ei mitään. Jimmy? Tarkkaile kuvaruutua, ne sanoo. Pidä katseesi monitorissa. Ja sitä me ollaan toljotettu jo 2 pitkää vuotta. Ja mitä me ollaan nähty? Ei mitään. Jimmy. Ja sitten toi lamppu. Jos lamppu välähtää, niin jokin avaruudesta törmää pian Popsikkalaan. Kutsu ihmelari välittömästi. Jimmy. Niin kuin sitä tapahtuisi ikinä. Kyllä mä vaan sanon, että meillä on maailman tylsin duuni. Saataiskohan me meidän entiset työpaikat takaisin? Mitä? Oi, herra Larry. Anteeksi, herra Larry. Niin, Alfred. Au. Valitan, Alfred. Velvollisuus kutsuu. En pääse enää tolpilleni. Kutsut voi nyt alkaa. Tarvitaan vielä lautanen herran naulukalle. Toinen lautanen. Tiedän, mistä me saadaan sellainen. Mistä? Tuolta ylhäältä. Se näyttää kyllä aika hienolta. Etsitään toinen lautanen. Niin. Toi onkin erikoislautanen. Isä sanoi, että toi on Arttu Väkevä, kaikkien aikojen suurin keilailija. Lautasia tehtiin vaan 200. Ne on harvinaisia. Otetaan joku toinen lautanen. Herra Naulukan erikoisen tärkeän alle. Hän on soit se erikoislautasen. En mä usko, että isä suuttuu.
Skidi, sä taidat olla pulassa. Häh? Kuka puhui? Mä voisin auttaa sua, jos sä haluut. Herra Nallukka, osaat sä puhua? Ei mua ennen on nallukaksi sanottu, mutta kai mä puhua osaan. Oikeastaan mun nimi on Palturi Puppula. Sano puppu vaan. Sun täytyy olla uusi täällä päin. No niin kai, mutta tärkeintä on, että mä tulin auttamaan sua. Satuin huomaamaan, että sä rikoit lautasen. Joo, niin kuin mä... Luulen, ettei sun isäs tuu ilahtumaan asiasta. Ei varmaan. Kuunteles nyt tarkasti. Sä tarvitset nyt hyvän storin. Ai niin kuin hyvän iltasadun vai? Ei. Yritäs nyt pysyä kärryillä, kaveri. Sun pitää keksiä sellainen juttu, että joku muu rikko lautasen. Siis haluut sä, että mä valehtelen? Ei, ethän sä valehtelis, vaan kyseessä olis vaan ihan pikkunen hätävale. Kaikki niitä kertoo, usko mua. Ei pikku hätävale ketään satuta. Kotona ollaan. Koitahan pärjätä. Katotaan kuin käy. Hei juniori, oliko kiva päivä? Lautaseni! Arvokas Arttu väkevä keräilylautaseni! Mitä tapahtui? Niin... On Lauran syy. Hän rikkoi sen. Mä estää koitin. Mut silti siihen tarttuikin ja heitti ilmaan. Mä turha häntä kieltelin. Hän lautasella leikki vaan. Siis rikkoi sen nyt Laura onneton. Ja yksi syypä täysi siihen on. Oi, voi. No, jos sinä kerran niin sanot, niin kyllä minä uskon sinua. Mutta Laurasta en olisi uskonut. Minun pitää heti soittaa hänen isälleen. Sä teit sen! Onneksi olkoon, Skidi! Oot sä kasvanut? En sitten yhtään. Mut kuule, sä olit loistava. En mä nyt tiedä. Ja entäs Laura? Kaikki hyvin. Kato, ku ei pikku hätävale ketään satuta. Ja tärkeintä kai on, että sä selvisit. Niin kai. Mun ei tarvitse enää murehtia sitä nyt enää. Mä selvisin. Tismalle! Mahtavaa! Sä olit oikeassa. Ei pikku hätävale ketään satuta. Sillä lailla poju. Tuuhan. Lähetään pitämään hauskaa. Lähetään vaan. Sun kanssa on tosi kiva. Ihme Lari! Haloo, Lari herra! Kuuletteko minua? Kuulepa hyvinkin. Mitä asiaa? Niin, oletteko paikallistanut vieraan esineen? Enpä ole. Olen pörrännyt Lari-mobiilini kanssa pitkin kaupunkia. Eikä me olla nähty mitään ulkoavaruudesta. Ettekö yhtään mitään? No, nähtiin me yksi vihreä tukkainen poika. Niin, ja viheltävä koira. Ai, no jatkakaa te vain sitten etsimistä. Muistakaa, että kaupunkimme turvallisuus lepää teidän imukuupeissanne. Pelko pois, Alfred! Jos kaupungistamme on avaruusolioita, niin ihmelläri kyllä nappanee. Päiviä. Hei, juniori! Palaan pian. Hei, Herni! Mä tulin just Lauran luota, ja se sano, että sun isäs luulee sen rikkoneen sun isän lautasen. Vaikkei se rikkonut sitä, vaan Laura sano, että sä rikoit! Mikä on totuus? Ei niin, kato, kun... Niin kuin, ei niin! Häh? Ei Laura sitä rikkonut, vaan se oli... Se oli Lenni. Laura veli! Jep, näin on. Lenni sen rikkoi. Kerron sulle koko jutun. On Lenni syy, hän rikkoi sen, on tuhma Lenni. En tiennyt, että keilaamista inho Lenni. Hän siksi rikkoi lautasen, hän hyppi vielä päällä sen. Siis rikkoi sen nyt Lenni onneton. Ja yksi syypä täysin siihen on! Aha, Juko. Mä en tiennyt, että Lenni pystyisi tekemään jotain tommosta. Se vaikuttaa silleen niin mukavalta. Enkä mä en tiennyt, että se inho keilaamista. Mahtavaa! Pääsin taas
taas pinteestä. Uppu, sä oot kasvanut! Kasvanut? No älä nyt höpsi. No, oon ehkä lihonnut vähän, mutta juniori, mä oon aina sun oma pikkupuppus. Sulla on jalat. Kato, näin on. Mutta se siitä. Juniori, sä olet loistava. Se sun juttus. Hei, sä oot kuulen luonnonlahjakkuus. On vai? Joo, siitä ei ole epäilystäkään. Sä hallitset puppujutut. Miten niin ette löydä sitä? Toi todellakaan. On etsinyt kaikkialta. Ei se ole täällä. Larry herra, olen käynyt läpi tiedon laboratorion tietuet ja olen täysin vakuuttunut, että jotakin ulkoavaruudesta laskeutui kaupunkiimme. Sen on oltava siellä jossain. Kuule, Alfred, on nyt etsinyt koko päivän. On väsy ja nälkä ja vessaakin pitäisi päästä. Tää puku on todella pikkusen tiukahko. Mä tuun nyt kotiin. Mutta kaupunkimme turvallisuus lepää teidän... Ei täällä mitään avaruusolioita ole. Löysinpä sut! Hei, kaverit! Mä taidan jäädä tänne venaamaan sua. Jonka nimi oli Lehmän nappa ja olioiden hyökkäys. Ihan tosi. Puhutaan pupua! Toi kaikki on pelkää suurta, paksua kierroa! Puppu! Terve, juniori! Hei, mitä sä teet? Älä hätänny, Junnu. Ei pikkupuppu puhe ketään satuta, vai mitä? Sinulle kohta! Apua! Voi tätä tuhoa suuruutta! Ihmelläri, missä hän oikein on? On yhä siirappisuolla. On ollut jo 30 kierrosta. Sun vuoro. Niin, katsotaas. Voi joku! Pääsen suoraan prinsessa Lollin luokse. Kävipä tuuri. Ha! Teidän vuoro. Tuolle jäin. Toivottavasti muilla on tänään parempi päivä kuin mulla. Alfred, velvollisuus kutsuu, joten tää peli on peruttu. Valheet on kuule puppujen ravintoa. Kasvetaan suuris. Ja nyt kun mä oon suuri, niin mä määrään kaikesta. Joten Junnu, sä kuulut mulle. Hetkinen nyt hirviä! Jos joku voi pysäyttää pupun, niin se on ihmelaari. Odota pikkuparsaa!
voitais kuule pakottaa pikku cocktail kurkku. Tai jos sä kerran vaadit niin! Lari, mitä tapahtuu? Hirviö lampsii kohti kaupungin vesitornia! Sillä on vankina pikkuinen parsa! Alfred, meidän on keksittävä, kuinka peto pysäytetään! Niin! Käynnistän heti tietokoneprosessin! Pääsettekö te vesitornille? Tien tukossa! Mun täytyy kai mennä jalan! Hei, olen tehnyt Larry-mobiiliin virityksen, joka saattaisi olla nyt hyödyksi! Oot vai? Tiedättehän, että minä nikkaroin mielelläni! Onks nää uudet napulat sitä varten vai? Juuri niin! Valitettavasti en ehtinyt merkata niitä! Voi pahus! Mutta jos teette juuri kuten sanon, kaikki sujunee varmaan hyvin. Luulisin. Katotaas, osaako pikku kurkkuystäväs auttaa sut pulasta. Mitä se nyt tekee? En mä tiedä. Ehkä se nukahti. Ehkä jonkun pitäis herättää se. Saavutettuanne huippunopeuden painatte vain vihreää nappia. Ei kun sinistä nappia. Alfred, mä tingaidan kohta tieltä. Mitä nappia mä painan? Sinistä. Painakaa sinistä. Pyyhkimet. Vihreä nappi. Se on vihreä nappi. Se tööttäsi. Kuulukai asiaan. No voi hyvät mopedit ja skootterit! Vai tällaista teet vapaa-ajallasi? No en pelkästään. Minä harrastan myös biokemiaa, ydinfysiikkaa ja muuta sellaista. No, miten sitä pysähtyy? Ai, siis miten? Katsotaas! Tiedämme siis mikä hirviö on. No mikä? Se on vale. Mikä on? No se on. Mistä kohtaa? No täysin. Se on valhe. Siis hirviö on siis valhe. No Johan, kuinka se pysäytetään? Sitä emme vielä tiedä. Pahus. Voi Reuman, ei kannattaisi katsoa tätä. Tämä voi järkyttää. Alfred, millaisia aseita mulla täällä on? Voi, olen kehitellyt kaikenlaisia uusia jippoja. Valitettavasti en ole vielä ehtinyt valmistaa niitä. Mitä? Olen kai keskittynyt viime aikoina liikaa lääketieteeseen. No sitten on enää yksi konsti jäljellä. Mikä? Mitä te aiotte tehdä? Se mitä alunperin meinasinkin. Superimukorvaat! Käyntiin! Sopiva hetki kertoo mulle, kuinka toi valhe pysäytetään. Kyllä. Vastaus on juuri tulossa. Laskelmieni mukaan siihen tehoaa... Ei mikään. Niin, ei mikään. Miks et voinut kertoa tuota vähän aikaisemmin? No kun minun laskelmani eivät olleet valmiit. Pikku kukkupuhe voi kasvaa tosi isoks valheeksi tosi nopeesti. Ja iso valhe voi nielasta sut kokonaan. Ja juniori, sun valhees oli todella iso. Aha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 h
Ihme, Larry! Kuuletteko minua? Taisin keksiä jotakin! Mitä? Ette voi pysäyttää valetta! Alfred, se tuli jo selväksi! Ei kun kuunnelkaa! Te ette voi pysäyttää sitä, mutta joku toinen voi! Mitä? Kuka? En vielä tiedä. Tietokone työstää asiaa parhaillaan. Kummankohan teistä namupaloista hutkaisisin ekaks? Alfred, nyt olis vähän kiire! Hetki vielä! Sä näytät vähän karamellilta. Ei, odota! Se on kumipuku! Se maistuu kitkerältä! Ratkaisu on tuloilla! Kuvatus! Lataudu! Hyvästi! Maailma! Se on juniori! Se on juniori! Juniori vai pysäyttää valheen? Ongelman mä osaan ratkaista. Isä, anna anteeksi, että mä rikoin sun lautasen. Moi juniori, se oli varmasti vahinko. Kunpa olisit vain kertonut siitä heti. No kun mä luulin, että saisit vihani. Juniori, sinä olet paljon tärkeämpi kuin joku vanha lautanen. Mua pitäis kai rankasta, niinkö? Luulen, että kokemasi oli jo rangaistus. Mitä mieltä isä on? Äiti on oikeassa, kunhan vain tästä lähtien muistat puhua totta. Alusta asti. Oi, tämäni liikuttaa sydäntäni. Saamme kiittää tästä yhtä miestä. Tuo imukupipäinen sankari, joka aina rientää kaupunkimme avuksi. Ihme, Larry. Hops, hän häipyi taas.